asiat aika hyvällä mallilla. Sai vihdoinkin säkin tonne partsille. Mulla on siis ollut nyrkkäydysäkki pitkään, mutta olen ollut niin laiska, että en ole jaksanut asentaa siihen sitä koukkua, siihen, tai siihen piti poraa ne reijät. Ja yksi syy tietenkin on se, että mulla ei ole iskuporakonetta, että se vaatii aika järeen porakoneen. No, nyt se vihdoinkin tuli. Ja kävin vihdoinkin hakemassa nämä harjoitteluhanskat, koska mä olen kadauttanut edelliset johonkin, en tiedä mihin. Ja sitten tietenkin pakolliset siteet. Ja oli ehkä vähän kallis. 40 noin harjoitteluhanskat. Nämä oli 10 euroa. 5 euroa pitäisi saada. No, ainakin nämä on laadukkaat näköjään, kun vähän kokeilin näitä. Siteethan on siteet. Eli siinä ei kauheasti ole kikkailtavaa. Mutta no siis mitä mä itse käytän, tykkään käyttää, niin ihan tämmönen perus 3 metrin rulla siinä. Ja tietenkin jos jotkut tarvii vähän isommat siteet ja muuta, haluaa enemmän tukea. Ja tietenkin sit jos on joku potkunyrkkeilijä, joka käyttää kyynärpäätä ja muuta, tai siis muuten käyttää siis tätä kättä niin kokonaisuudessaan, niin tarvii sitten siteet. Huomasin kyllä itäkin kerran, kun venin ihan huvikseen kyynärpäällä, niin meni aika verille aika nopeasti. Et siinä on se, kun se materiaali on semmoista, siis ainakin nyrkkeilyssäkin, mulla ei siis ole mitään kokemusta potkunyrkkeilystä. Mutta itse suosin tämmösiä, jos on tämmönen rinkula, koska se on sitten paljon helpompi laittaa. Ja itse varmaan laitan täysin väärin, mutta tärkeintä on, että se tosiaan tukee rannetta. Mä voin sanoa, että mikään ei ole ikävämpää kuin ensinnäkään se, että sä kuset sun ranteen loppuun jäkseksi sillään, että sä et voi tehdä enää sillä mitään. Mutta toinen on ihan se kipu on aika inhottavan tuntunen, eli siis kun jos lyöt väärin tai ihan muuten vaan teet kovan treenin, niin se on ilman näitä siteet on pakolliset. Ja toinen on tietenkin, että se suojaa tätä rystysaluetta, mutta en ole nyt erityisesti huomannut se mitenkään erityisen, siis se ei nyt ole se ehkä se ihan niin pääpointti, mutta toki siinä mielessä, että kun niitä rystysiä pitää siis suojata sillä tavalla, että ne ei sit mene niin kuin, että se tukee sitä rystystä, että sehän voi mennä sijoiltaankin. Tätäkin on tavattu. Ja sormien välistä, mä en ole tosi pitkään aikaa laittanut näitä siteitä, nyt laitan pitkästä aikaa ensimmäisen kerran, tää voi mennä aika vituilleen. Mutta se on vähän semmoinen asia, että tää vaan pitää tehdä monta kertaa. Tää meni vituilleen, mutta ei mua kiinnosta, koska mä vaan nyt näitä kokeilen. Ehkä näytän nyt sulle, että miltä se suurin piirtein näyttää. Tosiaan mä en halunnut mitään ohjeita alkaa tekemään, että mitä sä laitat nää, koska mä tein sen väärin. Mutta jos tärkeintä on, että se tosiaan ihan vaan yleinen pointti, että ne menee vaan näiden sormien lävitse. Ja sitten toki, että se on, ei tarvi mitään kauheita kerrosta tähän. Jotkuhan tekee sellaisen, siis toki jos on treenaa kovaa ja muuta, niin silloin tietenkin, mutta jotkuhan tekee se sillä, että ne laittaa niinku sidettä silleen pujottelee muutaman kerroksen ihan tähän päälle. Mutta minä en tee niin, olen niin kova tyyppi, ei vaan siis en oikeastaan edes lyö niin kovaa, niin ja muutenkaan siis pyrikkää mihinkään sellaiseen ei, ja muuta. Mutta tärkein ainakin itselleni on tuo ranne, koska se silloin jonkun verran vedin ilman näitä siteitä ja se tuntuu tosi inhottavalle. Ja sitten toki sekin, että ranne on viimeinen paikka, mihin sä haluat mitään luuvaurioita, koska ne on tosi vaikeat korjata. Ja luultavasti tosiaan sitten on loppujen ongelmana. Tärkeää tietenkin mahtua tänne hanskaan. Ja harjoitteluhanskat tietenkin sen takia, koska ei nyrkkeilyhanskoja, sellaisia niitä ihan pyöreitä käytetäkään treenauksessa, vaan harjoitteluhanskoja. Ihan vaan niiden helppokäyttöisyyden ja käytännöllisyyden vuoksi, mutta sitten senkin vuoksi, että on sitä tuntoa, kun lyö. Ja nyrkkeilyhansko on ihan paksuja se muu semmoinen, että miksi ne on niin överit, ja johtuu tietenkin siitä, että ne on tehty mahdollisimman paljon sellaiseksi, että kun sä lyöt sitä vastustajaa, että se ei kuole. Eli tarkoituksessa on nimenomaan niin kuin pehmittää sitä iskua. Eli sen takia ne on niin saatana isot. Ja koska semmoinen heavyweight-tyyppi lyö, niin se voima on aika iso. Sä et luultavasti pysty vetämään edes potkimaan niin kovaa, että
sen takia juuri. No, mä nyt toiseen käteen laita siitä, että en mä nyt, nyt vielä ole lähes treenoomaan, mutta kato se huomenna. Ja sit vaan lähdet vetämään. En nyt tiedä, hyvä muistaa tietenkin se, että pitää huolen siitä, että on jännittyneenä nyrkit, koska se yksi, mistä tulee se ranteelle tekee ikävää, on semmoinen epätekninen lyönti, jos tää nyt on oikea sana. Mutta siis sellainen, että sä et niinku jännitä kunnolla, sä vedät niinku, vähän niinku löysänä. Sitä voi tapahtua, jos sä niinku kauheasti otat siinä vauhtia päälle ja vedät kovin lujaa koko ajan, ja sit vedät semmoisen niinku vähän epätarkan lyönnin, ja sit se vähän niinku niksahtaa, niin se on ikävä tunne. Eli ihan rauhallisesti vaan, kun sen säkin kanssa on. Sitä varmaan haluaa vetää kauheasti aggressiivisuutta, näyttää muille kuinka voimakas on niin sitä rataa, mutta koska se niin vointi on kuitenkin, että sä treenaat itseäsi. Eli kannattaa ottaa ihan rauhallisesti alussa. Eli voi ihan vetää tosi kevyestikin. Ihan voi vaan vetää näin, vähän kattoa. Ja sit pikkuhiljaa koko ajan lisää sitä voimaa ja vauhtia, mitä tekee. Koska eikä sulla ole mikään kiire. Mä voin sanoa, että niinku, jos sä 40 minuuttiakin hakkaat putkeista säkkiä, niin sulla on jo aika kova kunto silloin. Eli sä väsyt aika helposti. Ja, niin ja sitten ei kannata ihan, sit tietenkin se lämmittely, eli pitää lämmitelläkin tietenkin. Et sä et voi ihan kylmiltä alkaa täysillä vetämään, että sit sulla on jotain sijaltaan kohta. Ja sitten siinä on erilaisia asioita, mitä voi, jos haluaa. Se aina riippuu, mikä sun pointti on, että teet sä nyt ihan huvikseen sitä niin kuin minä, ja niin kuin ihan vaan tai kunnon nostat tai jotain muuta. Ja jotkuhan tekee niin, että ne laittaa tuollaisia, mihin pitää osua, eli harjoittelee sitä osumatarkkuutta. Eli sehän voi tehdä ihan vaan sillä, että laittaa jotain jesaria siihen. Mulla oli kyllä kokemuksen kokeellista, niin se jesari irtos, että mä en pitäisi varmaan katsoa netistä, olisiko jotain rakentavampaa, mikä voisi pysyä siinä. Mutta ihan niin kuin tämmönen tarkkuusharjoittelu, eli harjoitellaan sitä, että lyödään siihen siis tehdään niin kuin pään alue ja sitten niin kuin sivuttain, eli jos olisi tässä säkki, niin tehdään niin kuin tohon ja tohon vaikkapa, ja sitten se niin kuin harjoittelet lyödä sivuille. Tietenkin on erikokoisia tyyppejä, mutta luultavasti yleensä se kai on silleen 180 senttiä about se, mitä laitetaan, koska suurin osa ainakin Suomessa on about sen pituisia. Ja sitten tietenkin noi keholyönnit, ne on yleensä teknisesti aika haastavia, ja se johtuu just siitä, että kun sen pitää olla tarkka, koska sillähän tyypillä on tietenkin suojaus päällä, että se ei ole näin vaan siellä, ja sitten se, että mihin sä lyöt, koska sulla on jotain kohtia kehossa, jotka on silleen, että se on ihan sama, sä vaan noit nauraa, kun joku lyö siihen, eli ne tietyt kohdat, jotka on sitten fataaleja. Maksahan on sellainen, että jos siihen lyö, niin sillä voi saada sitten ihan niin kuin tainnuksiinkin toisen. Muistan katsoa ne kerran yhden videon, siis siinä kyllä podcasti, mutta se oli aika hauska UFC:ssä. Matsi oli kestänyt 10 sekuntia, ne pyörii siinä, sitten 10 sekuntia se potkaisee kerran sitä niin kuin maksan kohdalla ja sitten jätkä tippuu vaan. Kannattaa muistaa tosiaan, että kehossakin on sellaisia kohtia, joilla saa. Sitten tämmönen tosi hardcore, en tiedä onko melkein urbaani legendaa, mutta on se, että lyödään sydämen kohdalle ja sillä pystytään aiheuttamaan se, että sydämeen tulee rytmihäiriöitä. Kuulostaa siistiltä. Mutta jätä tää nyt korvan taakse, koska en ole ihan varmaksi kyseessä vaan urbaani legendaa. Joo, ei kai mulla muuta. Siis nyrkkeilysäkinhän saa periaatteessa siis, jos sulla on joku pihapartsi, autotalli, jotain muuta vastaavaa, niin ei oikeastaan iso homma. Vedät vaan iskuparakoneella. Siihen on se tärkeintä, että se koukku liikkuu sen 360 astetta. Se on tärkeä, koska ensinnäkin se ei ole kiva, jos ei se liiku, mutta toiseksi myös se, että sit se kestää sen, koska se voi aiheuttaa aika paljon sitten sitä stressiä siihen liitokseen, jos se ei pääse johonkin suuntaan, niin sitten se menee johonkin suuntaan, eli sitten se hajoaa. Sitten riippuu tietenkin, minkä painoinen se säkki on, mutta jos rautakauppaan meet ja sanot vaan, että hei, mä haluaisin nyrkkeilysäkin tonne ja tonne, se on tollaista ja tollaista materiaalia, mihin se pitäisi saada kiinni,
ja se painaa 50 kiloa, 40 kiloa, mitä nyt painaa, niin kyllä ne osaa sanoa sellaisen niin kuin setin, että millä se ihan varmasti pysyy. Että rautakaupastahan saa nyt ihan helvetin järeitäkin koukkuja ja systeemejä, joilla, niin kuin, joissa voisi olla vaikka 600 kiloakin siinä. Että eikä maksa kauhean paljonkaan. Ja nyrkkeilysäkinhän voi tietenkin itse tehdä, se on tietenkin halvin vaihtoehto. Mutta jos tekee itse, suosittelen, että nyt hankkii ainakin sen, niitähän saa sellaisia pusseja, jotka saa itse sitten täyttää. Mutta suosittelen nyt ehkä jollain kevyemmällä, että en nyt ihan ehkä hiakkaa alkaisi sitä heti täyttelemään. Riippuu ihan siitä, että kuinka kovaa sä koet, että sä lyöt. Ja eikä niinkään, että ei se nyrkkeilyidea, että sä lyöt aina täysillä, vaan siis se idea on nimenomaan siinä tarkkuudessa se, että sä niin kun teet sen teknisesti oikein. Eli periaatteessa teknisesti oikein lyönti on paljon parempi kuin semmoinen helvetin kova lyönti, joka on teknisesti väärin. Ja siihen on monia syitä, koska jos sä osaat lyödä helvetin kovaa, mutta sä et osu mihinkään, niin ei se kauhean hyödyllistä ole. Ja toki meillä on nyrkkeilyssä vaan semmoisia tyyppejä, että ne vaan saa lyödä kovaa, niin ei saa mitään muuta. Eli mutta nehän ei sitten kauhean pitkälle lopulta päädy. Jes. Suosittelen kyllä nyrkkeilyä. Eli koska se on koko kehon liikuntaa. Ja se on tietenkin hauskaa. Että se on saa vähän purkaa omaa stressiä siihen. Ja miksi se on hyvää liikuntaa, ja no, yksi tietenkin mikä osoittaa on se, että näitä kuntanyrkkeilyjuttuja harrastaa tosi paljon, naiset varsinkin tykkää siitä, mutta se, että se on oikeasti tehokasta. Se on hyvin tehokas treeni. Jos sä teet 15 minuuttiikin ihan niin kuin teet täysillä, niin sä oot ihan kuollut. Eli se kyllä toimii. Ja sitten se, että se on koko kehon liikuntaa, eli ensinnäkin sulla on jalat, mitä sä käytät, jotkut on semmosia lattajalkoja, että ne menee sillään niin. Mutta ja tulee vaan eteenpäin, jos on semmosia tankkeja, jotka vaan niinku. Mut sitten tietenkin teknisempi. Muhammed Alihan on sit hyvä esimerkki siitä, mutta puhutaan nyt sitten tässä keholiikuntaa. Niin tietenkin se, että kun sä lyöt, niin ensimmäinen hyvä sääntö on, että sä et lyö koskaan pelkällä kädellä, paitsi siis näissä kokeilulyönneissä, eli jabeissa, jossa se vähän niinku enemmänkin suojauslyönti kuin hyökkäyslyönti. Joissakin tapauksissa tarkoitus on aiheuttaa viiltohaavoja, eli siis koska sehän johtaa myös siihen, että sä voitat sen, jos sieltä tulee joku haava naamaan, niin sitten ottelu pitää keskeyttää. Ja tietenkin sekin, että jos sä saat haavan johonkin, niin sehän on aika iso etu sulle, koska se, jos se osuu vaikka tähän johonkin silmäalueelle, niin sehän ei näe, joka on tosi yleinen, mitä joudutaan paikkaamaan niin kuin nyrkkeilyllä. Jossakin tapauksessa laitettu pikaliimallekin kiinni, ei kai enää, mutta niin kuin, näitäkin on kuullut. Mutta eli jabissähän siis on se, niin kuin, että saatetaan lyödä pelkällä kädellä, mutta siinäkin niin sä kuitenkin saatat, jos sä haluat siihen lisää voimaa, niin siellä liikutat silloin koko kehoa, ja sittenhän on tietenkin voimalyöntejä, mitä tehdään vasemmalla kädellä. Tai no, siis jos sä nyt oikein vasen kätenä, niin jompikun. Mutta kun tosiaan sä käännät sun kehoa, eli sä saat sitä voimaa siitä, että sä ensinnäkin käännät ittees, ja sit sä niinku pyrit käyttämään niinku koko kättäs, etkä niinku sillä, vaan että niinku, et saat sitä voimaa siihen, ja sit sehän myös se momentti, millä se saadaan. Eli sä et vaan niinku tee silleen, vaan se niinku, että sä yrität saada semmoisen tosi äkillisen liikkeen. Sitä on vaikea selittää, mä en ole missään nimessä mikään nyrkkeilyekspertti, mutta ihan vaan yleisiä juttuja. Ja sitten ihan jalkojakin käytetään lyödessä. Eli jaloistakin saadaan sitä voimaa. Ja se on nimenomaan näistä alhaalta tulevista lyönneistä, keholyönneistä. Mutta kyllä myös, jos vetää sivuttain, niin siinähän sun jalathan ei voi olla paikoillaan. Sä et voi olla näin. Tääkään ei toimi. Sitten tietenkin varjonyrkkeily on yksi. Eli ei tarvi säkkiä, ihan vaan lyö näistä ilmaa, niin kuin voisi kuvitella. Ja varjonyrkkeilyssä
se idea on käyttää, no siis nämä, jotka sitten on ihan nyrkkeilijöitä, niin ne monesti treenaa ihan vaan sitä liikkumista, yrittää mielikuvituksella hahmottaa sitä vastustajaa, eli yrittää vähän niin kuin, saattaa ihan niin kuin silmät kiinnikin olla, niin yrittää jotenkin hahmottaa sitä itse tilannetta. Ja nämähän on sellaisia tyyppejä, joilla on hirveästi kokemusta, on ollut monissa otteluissa, niin se on ollut niin monta kertaa, niin on hirveästi kokemusta, ja suurin piirtein oikeasti niin kuin tuntee, että ne niin kuin on siinä tilanteessa. Niin ja siinä ei missään nimessä ole tarkoitus löydä täysiä, vaan siinä nimenomaan just niin kuin, vähän niin kuin haetaan sitä tuntumaa ensinnäkin, se toimii myös alkulämmittelynä. Ja sitten harjoitellaan sitä liikkumista, koska sulla ei ole sitä säkkiä, sä voit ihan niin kuin ottaa tilan haltuus ihan vapaasti, niin harjoitellaan sitä liikkumista. Jotkut tekee peilin edessä, ne katsoo niin kuin teknisiä asioita, silloin vielä kun niitä periaatteessa pitää koko ajan treenata. Mutta semmoisia teknisiä asioita, että kun mä lyön, niin onks mulla kaikki mukana siinä lyönnissä, että onks mulla vähän niin kuin sillä, että mulla vähän niin kuin menee keho vähän huonoa aikaa verrattuna siihen, missä mun käsi on, että mä en saa sitä kaikkea voimaa, mitä voisin saada siihen. Ja sitten kaikkea tämmöisiä, että yritetään pohtia, että mitä tehdään eri tilanteissa. Jos nyt joku tulisi vaikka tästä oikealta, mä oon vaikka tämmöisessä asennossa tai jotain, ihan mitä vaan, niin mitä mä teen ja kaikkea tällaista. Eikä mulla muuta. Kritisoi ihan mielellään noita vastaan, jos oli, se selitin jotain paskaa, mutta yritin pitää se siinä tosi pienessä tiedossa, mitä mulla on aiheesta, niin että se pysyy siinä totuudessa. Jes.